Tervetuloa tämän kertaan hei jumppavirjoon. Katsotaan tahmillaan onnistuu ja toivottavasti nautit tähän videosta ja näin. Otetaan ensin tällainen. Pää tällä virmää noin. Noin. Sitten hiukan hypitään. Se hypätään. Valmistellaan eteenpäin. Ja taas päin. Noin. Sitten seuraakin jalka nostetaan ylös ja sijoitetaan kiinni. Näin! Ei se onnistu. Taas päin! Nyt olisi taas tää jumppapallo kokeilla tietty liike epäilentää. Epäonnistuu. Vaikka on joskus nähnytkin telkkarin joku onnistunut. Se on vähän eri asia kuin minä. Mutta aina hän voi kokeilla. Jos onnistuu. Ja tarvitsi tehdä, kun joku kerta laittaa lisää ilmaa. Näin se sit vaan. Mut kato, kun tää on vaan tällainen. Mä vaan tuun väkisin teitä kohreja näin. Joo, hyvä pallo vaan. Pallo vaan lähtee kierimään. Ja näin. Nyt ollaan sitten suolapatsas. Rentoudutaan ja mietitään kivoja asioita. Noin. Näin. Näin. Sitten näin hiukan heilutetaan ja näin. Sitten näin nostetaan jalka. Noin. Sitten tällä taivutetaan. Ei se oikein onnistunut. Sitten seuraavaa. Seuraavaa tuttu kaikille. Näin. Tässä oli tämänkertainen jumppavideo. Ja niin kuin taas nähtiin paljon epäonnistuja. Ja näin, toivottavasti nautit videosta ja nähdään sitten taas uuden videon parissa. Moi moi!